No niin, hei Kurtnitsad Ebrahimi. Hei hei. Sinä olet vuoden pakolaismies 2020 ja Iranin kurdi. Olet saapunut Suomeen vuonna 2006 kiintiöpakolaisena Kyllä. perheesi kanssa, eli olet ollut täällä jo 14 vuotta. Kyllä. Ja tuona aikana olet työskennellyt muun muassa linja-auton kuljettajana, olet kouluttautunut asiointitulkiksi ja vapaaehtoiseksi sovittelijaksi ja ollut muun muassa ehdolla kunnallisvaaleissa. Ja tällä hetkellä opetat suomea ja Suomen tapakulttuuria kurdinkielisille ihmisille. Kyllä. Kyllä. Kuinka sinä itse koet, että olet kotoutunut suomalaiseen yhteiskuntaan? Kyllä, mä koen, että mä oon kotoutunut ja sopeutunut hyvin tähän maahan, koska mä osaan suomen kieltä hyvin, mä pärjään hyvin asioimaan omat asiat, omat elämät. Mä autan muita ihmisiä, vaikka suomalaisiakin. Mä oon auttanut naapureita joskus. Eli ihminen, joka on kotoutunut, tuntee, että hänet on hyväksytty tässä maassa, hänet on kuultu hyvin. Eli mä koen, että eli tunnen itseäni suomalaiseksi. Välillä kun mä oon käynyt ulkomailla, mulla oli monen päivän jälkeen mulla oli suomen kielen ikävä, kyllä mulla oli juhlamokka ikävä, ruisleipä ikävä. Eli nämä kaiken kaikkiaan näyttää siltä, että mä kuulun tähän Suomen maahan. Mä kuulun tähän ympäristöön ja hyvät ja harmittavat asiat tässä maassa vaikuttaa minun. Esimerkiksi mulle on tärkeää, miten Suomi pääsee selviää tästä koronakriisistä taloudellisesti, miten selviää. Tämä asia mulle on tärkeää. Mulle on tärkeää, vaalit on minulle tärkeää, koska mä asun tässä maassa. Minulle on tärkeää, miten meidän presidentimme, hänellä oli millainen rooli on länten ja idän välissä. Eli nämä kaikki asiat vaikuttaa minuun. Eli sen takia välillä mä oon ylpeä, että mä asun Suomessa, koska Suomi on monessa asiassa on kärjessä ja se on iso ylpeys minulle. Näiden asioiden perusteella mä koen, että mä oon suomalaistunut. Kyllä. Hienoa kuulla. No millaiset asiat sitten meidän palvelujärjestelmässä ovat edistäneet tai tukeneet tätä sun kotoutumista Suomeen? Ensinnäkin se ensimmäisessä vaiheessa sosiaalityöntekijät, miten ne sosiaalityöntekijät ottaa maahanmuuttajan vastaan, se jää ikuisesti meidän mieleen. Meillä oli hienot sosiaalityöntekijät, ne tuli lentokentälle vastaan hyvin ystävällisesti. Se hetki vielä on minun mielessä. Ja miten ne käyttäytyy, miten ne antaa tietoa meille koko ajan, ne kaikki vaikuttaa. Eli ammattilaiset sosiaalityöntekijät kyllä vaikuttaa. Sitten miten opetetaan suomea, suomen kieltä. Eli suomen kielen opetus vaikuttaa hyvin. Ja mä koen, että jos parannetaan vuosi vuodelta, parannetaan suomen kielen opetusta, se järjestelmä auttaa enemmän kotoutumista. Ja muutenkin mä itse miten mä kotoutuin itse asiassa, kaikki tahot auttoi mua. Mä oon saanut työtä oppisopimuksen kautta. Eli oppisopimuskoulutus on hieno vaihtoehto tässä maassa. Meidän maassa ei ollut sellaisia vaihtoehtoja. Ja sitten kun mä pääsin leikkaukseen, mun kädet oli palannut lapsena sodassa. Ennen kun mä pääsin työtilanteeseen, monta kertaa mun kädet leikattu
Eli tämä hoito on hyvin auttanut mua. Nämä kaikki asiat vaikutti, että mä oon tähän asti näin kotoutunut ja myöskin mun piti korostaa se asia, että kun mä olin eläkkeellä, työkyvyttömyyseläkkeellä, työeläkeyhtiö varmaan heidän ohjeen mukaan, heidän apujen mukaan mä sain uuden koulutuksen ja mä oon kiitollinen heille, että miten ne auttoi mua. Eli näiden asioiden perusteella kyllä mä sain kotoutua hyvin. Kyllä, eli moni asia on ollut tukemassa siinä. Kyllä, no tuossa mainitsitkin jo vähän tuosta suomen kielen taidosta, niin miten sä koet, että miten suuri ja minkälainen merkitys sillä suomen kielellä ja sitten sosiaalisilla suhteilla on ollut kotoutumisessa ja myös työelämällä, sanoitkin tuossa myös siitä. Suomen kielellä on niin iso merkitys elämään, että ilman sitä, vaikka vuosia asut täällä, sä et koe, että sä asut Suomessa tai kuulut tähän ympäristöön. Suomen kielen avulla ihminen tietää enemmän tästä maasta, asioita, uutisista, voi kommunikoida naapurin kanssa, voi käydä töissä, voi osallistua kaikenlaisissa yhteiskunnan asioissa. Kyllä ilman suomen kieli ei ole ollenkaan mahdollista, että nautit elämästä tässä maassa. Ja suomen kielellä on iso merkitys. Mä koen, että sen takia mä oon kotoutunut, koska mä oon oppinut suomea ja sillä mä oon saanut töitä ja välillä mä oon hoitanut mun oma asiat suomen kielellä ilman apuja. Muuten mä en voinut kotoutua tai edistyä tässä maassa. Mä muistan viimeksi, kun mä sain asuntolaina, mä juttelin virkailijan kanssa ja mä puhuin. Hän ihmetteli, miten hyvin mä puhun suomea. Ja hän sanoi, että me tarvitaan takaja asuntolainaa. Ja mä sanoin, meillä ei ole mitään takajaa. Me ollaan yksin tässä maassa ja meillä ei ole varaa. Mutta me käydään töissä, meillä on hyvät ja puhtaat luotto. Me tarvitaan teidän apua. Jos meille myönnetään asuntolainaa, se tarkoittaa sitä, että meidän on hyväksytty tässä maassa ja me ollaan osa tätä yhteiskuntaa. Mutta mä koen, että meidän keskustelu vaikutti ja lopulta mä sain asuntolainan ja sen jälkeen itse asiassa mä koen, että mä oon ihan täys suomalainen, koska mulla on asunto, mulla on auto, mulla on elämää, mun vaimo on saanut töitä, me molemmat pärjätään suomen kielellä, lapset on koulussa oppinut ja kaiken kaikkiaan mä asun sillä tavalla, kun suomalaiset asuu. Juuri niin. Eli kielellä on selvä merkitys ollut Kyllä. Sitten kotoutumisessa. Entä sitten sosiaalisilla suhteilla? Miten se on vaikuttanut kotoutumiseesi? Töissä mä muistan, kun mä kävin töissä, kyllä se vaikuttaa. Kun mä kävin töissä, aina mä palasin illalla kotiin meidän pihalla. Aina ihmiset, naapurit istui pöydän ääressä ja aina ne kaikki suhtautui ystävällisesti minuun. Ne sanoi, meidän naapurit tulee töistä, ne ystävällisesti käyttäytyi, jutteli. Ne pikkuhiljaa, eli kontaktit alkoi, ystävyys meidän välit syntyi. Eli kyllä se vaikuttaa. Eli mä muistan silloin, kun mä asuin Porvoossa, mulla oli hyvät suhteet kaikkien naapureiden kanssa. Eli pikkuhiljaa eli suhteet laajenee, sulla on enemmän ystäviä, enemmän tuttuja, monissa eri firmoissa, eri paikoissa, toimistoissa. Mä itse olen sosiaalinen. Esimerkiksi mä olen Myllyn Prismassa, kun asioin,
mulla on hyvät välit, melkein suurin osa myyjien kanssa. Aina mä juttelen, tervehdin. Ne kysyy minulta, missä minä olen, mitä mä oon tehnyt viime aikoina, miten menee, olemmeko terve vielä, ei ole koronasta. Eli kaikesta me puhutaan. Kyllä se vaikuttaa, sosiaaliset suhteet kyllä vaikuttaa hyvin. Kyllä, ja kuulostaa, että sullakin on monia erilaisia sosiaalisia suhteita. Kyllä, ja varsinkin kun siitä lähtien, kun mä olin kuntavaaleissa mukana, se vaikuttaa ihmisten asema muuttuu. Ja sitten kun mä hakeutuin sinne sovittelijakoulutukseen, eli sekin vaikutti, että mulla on paljon sovittelijaystäviä ja sovittelutoimistossakin mulla on oma asema siellä. Nämä kaikkien perusteella tuntui siltä, että mä oon ihan osa tätä maata, osa yhteiskuntaa ja mä oon suomalainen, kyllä. Kyllä, ehdottomasti. No, mitä asioita ajattelet, että on tärkeää ottaa huomioon tai kehittää tässä kotoutumisen tukemisessa? Mun mielestä on tärkeää ottaa huomioon maahanmuuttajien taustaa ja mistä maasta ne ovat tulleet ja mikä traumoja ovat kokeneet. Nämä kaikki vaikuttaa, että se yksilö kuinka kauan kestää, kun hän kotoutuu. Se on tärkeää, että ihmisillä on erilaisia kokemuksia ja kun ihminen pääsee vieraan maahan, kaikki on uutta, hän on menettänyt paljon ystäviä, omaa perheensä, isän maata hän on menettänyt ja yhtäkkiä tulee uuden maahan, kaikki on uutta, kieli on vaikeaa. Hän tarvitsee vaikka lasten apuja, lapsi auttaa isänsä ja perheensä. Eli ihminen ei tiedä, missä hän on, missä tilanteessa hän on. Pitää aina pyydä apua vaikka pienestä lapsesta, kun hän on oppinut suomea. Välillä lapset käyttää hyväksi perheensä, välillä lapsia harmittaa, kun lapsi käy isänsä tai äidinsä kanssa lääkäriin ja tietää, mikä sairauksia isällä on. Eli pitää ottaa huomioon. Mun mielestä täytyy ensi kun maahanmuuttaja tulee, on se hyvä. Mä oon huomannut oman ammattin perusteella. Mä oon huomannut, jos uusi maahanmuuttaja tulee, jos sosiaalityöntekijät käy tutustumassa häntä muiden naapurien kanssa, vaikka illaksi käy tutustuttaa naapurin ja sanoo naapurin kerrostalossa, että tämä on maahanmuuttaja on tullut, hän ei osaa suomea, hän on uusi, hän ei osaa suomen kulttuuria, täytyy häntä auttaa. Hän ei osaa vaikka laitella roskia, täytyy häntä jotenkin auttaa. Eli jos naapurit tietää, että mä oon uusi tässä maassa, mä oon vaikka viikko sitten tullut Suomeen ja mä en osaa mitään. Mä en osaa mitään kerrostalon säännöistä. Eli nämä kaikki asiat on tärkeää. Ja mikä mun mielestäni on eniten tärkeää on se, että maahanmuuttajat voisivat auttaa uutta maahanmuuttajia, jotka ovat tulleet Suomeen. Eli edelliset maahanmuuttajat, jotka on monia kymmeniä vuosia on asunut tässä maassa ja he osaa suomea, heillä on paljon tietoa Suomen kulttuurista. Ne voi auttaa uusia maahanmuuttajia. Ja suomen kielen opetuksessakin heillä on iso rooli, jos käytetään maahanmuuttajia, joilla on hyvät kokemukset suomen kielessä. Voidaan käyttää niitä kotoutumisessa ja mun mielestä se nopeuttaa tämä prosessi. Mä oon itse kokenut ja mun kokemuksen mukaan kyllä maahanmuuttaja voi opettaa suomen kieltä muita maahanmuuttajia. Kyllä, eli vertaisuus on siinä läsnä ja
ehkä mahdollisesti samanlaiset kokemukset. Kyllä. Sitten. Kyllä. No, mitä tahtoisit sanoa sitten palvelujärjestelmässämme työskenteleville ammattilaisille? Mulla on yksi pyyntö, että ammattilaiset, jos ammattilaiset ja viranomaiset puhuu ihan selkokielellä maahanmuuttajien kanssa, kyllä se auttaa aika paljon. Kun maahanmuuttaja soittaa terveyskeskukseen, haluaa varata aikaa, jos puhutaan selkokielellä, kyllä hän pärjää, hän voi jotenkin pärjätä, hän voi kertoa omasta ongelmasta. Eli selkokieli on hyvin auttanut mua. Mä itse olen oppinut selkouutisesta suomea, mä itse olen oppinut, kun aina on lukenut selkokirjoja. Eli selkokieli hyvin auttaa ja hyvin tarpeellista meikäläisille. Ja muutenkin mä koen, että jos ammattilaiset ymmärtää tai tietää, että kuinka paljon traumeja maahanmuuttajilla on ollut ja kokemuksia ja pahoja kokemuksia, jos ne ottaa huomioon, ne auttaa enemmän maahanmuuttajia. Välillä maahanmuuttaja ei osaa suomea, sen takia hän käyttäytyy huonosti tai hän ei ymmärrä tai hänellä on niin paljon traumoja, hän on psyykkisesti sairas ja hän itse ei tiedä, mistä se johtuu, vain hän hermostuu ja ehkä viranomainen luulee, että hän on epäkohtelias, mutta ei tarkoittaa sitä. Kun maahanmuuttajan piti oman pienen lapsen kanssa käydä terveyskeskuksessa ja varata aika lääkärille, totta kai hän hermostuu välillä, hän hermostuu lapsille, työntekijälle. Siinä tapauksessa yleensä mä olen huomannut, että välillä ei oteta huomioon heidän traumaat ja kokemukset. On hyvä varata heille tulkki. Tulkilla on iso rooli, koska jos ihminen käyttää oma lapsensa tulkiksi, se aika paljon vaikuttaa lapsen elämään ja myöskin viesti ei välity hyvin. Eli ottakaa huomioon ihmisten taustaa ja ihmisten kokemukset. Ja myöskin täytyy sanoa, että jos maahanmuuttajien kanssa kohteliaisesti käyttäytytään, koska ne tulee erilaisesta kulttuurista. Ja kohteliaisuus muissa kulttuureissa sillä on iso rooli. Jos kohteliaisesti käyttäytytään maahanmuuttajien kanssa, kyllä maahanmuuttajat tulee toimeen hyvin. Ja nämä on tärkeää, että tietää, että suurin osa ne tietää uudesta kulttuurista ja ei ole niin länsimaalainen kulttuuri kuin niin virallinen ja vakava. Eli siellä on kohteliaisuus, sillä on iso rooli. Kyllä, eli monia tärkeitä asioita. Kyllä. No sitten sulla on tosiaan itsellesi tosi laaja työkokemus ja olet monenlaisia asioita tässä tehnyt, niin mitä sanoisit sitten muille maahanmuuttaneille, jotka pohtii esimerkiksi työllistymismahdollisuuksia täällä Suomessa? Itse asiassa jos minä itse tulisin juuri nyt Suomeen, mä opiskelisin enemmänkin koko ajan suomea. Suomen kieli on tärkeämpi ja avain. Mun mielestä heidän piti ensinnäkin vain oppia suomea ja suomea. Eli suomen kieli on ensimmäinen vaihe. Sen jälkeen työ kyllä löytyy. Eli miten mä opin suomen kieltä? Itse asiassa mä opin suomen kieltä radiosta. Yle Puhe on auttanut. Koko ajan mä oon kuunnellut Yle Puheen ohjelmia ja telkkari. Vaikka sä et ymmärrä mitään suomen kielestä, vaikka ne ihmiset juttelee ja sä et osaa vaikka miten ne puhuu keskenään, mutta kuuntele. Pikkuhiljaa asiat eli jotenkin säilyy mieleen ja sä etsit, mitä nämä tarkoittaa, miksi tämä sana on monta kertaa
käytetty keskustelussa. Eli suomen kielen kuunteleminen auttaa. Eli TV ja radio, suurin osa maahanmuuttajat ei katso suomalaisten TV-ohjelmia ja radioja, vain satelliittia ne käyttää. Ja tämä on iso ongelma. Eli muutenkin ne ei asu täällä, kun ne ei kuuntele Suomen uutisia ja ajankohtaisia asioita. Eli suomen kieli, sen jälkeen sä saat työtä, sä opit ammattia ja ammattia kun olet saanut, kyllä ne suomalaiset tietää, että maahanmuuttajat tekee hyvin ahkerasti töitä. Mun vaimo on Uudessa kaupungissa autotehtaalla töissä ja hän sanoi, että siellä maahanmuuttajat tekee kovasti töitä ja hyvin tekee töitä, tykkää työpaikasta eli työnantajakin on hyvin positiivisesti on suhtautunut heihin. Eli suomen kieli on tärkeä. Sen jälkeen mun mielestä kaikki tiet eli avautuu. Kiitos Kurnitsat tästä haastattelusta. Kiitos paljon myöskin teille. Kiitos pakolaisapuun, että mä sain tänä vuonna tällaisen tittelin. Eli se tarkoittaa sitä, että mä olen sopeutunut tähän maahan. Mulla on oma asema tässä maassa. Eli se vaikuttaa hyvin minuun, vaikuttaa muita maahanmuuttajiin. Ja tästä lähtien ehkä mä enemmän kuin aikaisemmin mä pyrin olemaan suomalaisena ja auttaa ihmisiä aktiivisesti olla yhteiskunnassa mukana. Kiitos teille. Kiitos.